kukana, mun nimi oli Ksila Pinksusa. Täällä sata lunta tuli. Katon kuinka sata lunta. Wow, mikä tämä on? Ei mitään täällä on. Koita luotia se. Onks tää tietokone? Pip, pip. Aa, joku tämmöstä. Pip, pip, pip. Ai, oi, oi. Katokaa, isä. Uu. Katokaan. Pip, pip, pip. Aa, se oli tietokone. Ja pip, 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 pip. Aja, tämä. Joku raikuita. Temeressä, kun jopi. Sopiden kameretta, joku netesirja. Joku veri, kun mites joku. Joo, valmis. Pip. Nyt on valmis, tietokone menee. No niin, joku veri tehty. Aika se. Tilata mun kanavan nimi. Aika menee. Ei vielä lappu. Joo, mä en etukko. Katsotaan se. Onkin joku perto. Mitä suite on? Katokan. Pip, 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 pip. Voi ei! Valo puutu. Mitä? Mikä minä hata? Voi että. What? Onks tää verkko? Mitä? Minä olostan vuor. Voi ei. Oi ei. Alo poistu. Voi ei. Onks tää vannekin nukkumaan? Okei. Joo, mennään nukkumaan.